Viikonloppuna valmistuu yli 60 000 suomalaista nuorta. Mä oon teistä tosi ylpeä. Paljon onnea. Todellisuus on kuitenkin myös se, että joka kolmas uupuu koulupolulla ja kokee mielenterveyden murheita. Kun katsottiin UNICEFin tutkimustuloksia viime viikolta, niin Suomi on tippunut lasten ja nuorten hyvinvoinnissa sieltä 5 sijalle 17. Isoin selittävä tekijä on varmasti nämä ajankohtaiset kriisit, joita ollaan yksi kerrallaan selätetty. Myös suomalaiset nuoret ovat kärsineet niistä valtavasti. Mutta kyllä, tässä on tekemistä myös hallituksen leikkauksilla. Hallitus on leikannut sosiaali- ja terveyspalveluista, sote-järjestöiltä niin isoja summia, että palveluita on jouduttu ajamaan alas ja jonot mielenterveyden palveluihin ovat kasvaneet. Keskustalla on näihin lääkkeitä. Me ajatellaan, että järjestöjen rahoitus ja sote-rahoitus tulee turvata. Erityisesti esimerkiksi nämä määräaikaistarkastukset, joita terveydenhoitajat tekee kovalla ammattitaidolla, tulee turvata. Tehdään MOVE-mittauksia jatkossakin. Ja meidän tulee käynnistää laaja-alainen ohjelma mielenterveyskriisin ratkaisujen löytämiseksi, sitoutua siellä yhdessä puoluerajat ylittäen. Tervetuloa mukaan keskustan kanssa laittamaan mielenterveysasioita kuntoon.